Moi, mä oon Topi ja tää on mun päivä. Peseytyminen on tärkeää. Mikäs tää on? Pitääpä maistaa. Nuollaan vielä vähän. Mikä se oli? Haha, tuolla on joku. En ihan mahtunut. Mennään tänne, minne Veera menee. Hetkonen, mikäs tää on? Mennään tänne. Minne sä jäit? Ai, sä oot siinä. Kutittaa. Missä se piste on? Hyökkäykseen! Hetkonen, mun turkissa on likaa. No niin, se irtos. Kutittaa. No niin, taas kutittaa. Mennään Veera huoneeseen. Hetkonen, kuvaako se mua? Pitää taas vähän peseytyä. Mä oon lämpöpeitto. Me tehtiin sopimus, että saan paljon ruokaa ja silityksiä ja se siivoo mun vessan. Ei kyllä tehty. No tehtiin. Älä kuuntele sitä. Ja taas peseydytään. Mitä? Missä mä oon? Mistä pääsee ulos?